Eli tyypillisesti kun aloitellaan suunnitteluprojektia, niin silloin asiakkaalta tulee lähtötiedot jollakin tavalla. Esimerkiksi tällä tulee hyvin karkea, joko ihan kynällä piirretty mitoituskuva jostain tuotteesta tai sitten karkea CAD-kuva, 3D-mallia, mitä se nyt sitten onkaan. Ja esimerkiksi tässä ravikärryn tapauksessa on lähdetty tämmöistä hyvin kulmikkaasta muotoilusta, josta ilmenee päämitat, minkä muotoinen kappaleen pitäisi olla. Sitten me on lähdetty siitä luomaan perusmallia, jossa on esimerkiksi tässä tapauksessa löytyy penkin paikkaa, vähän minkä muotoista runkoa, missä mihinkä tulee pyörät, niin edespäin. Sitten kun siitä mennään eteenpäin, niin lähdetään muotoilulliselle puolelle, että minkä muotoista runkoa. Joku pieni ajatus tuolla päässä jo vähän sutii, että mitä sitä voisi tulla. Vähän määritellään rungon poikkileikkauksia, erinäköisiä käyriä ja lopputuloksena on tässä vaiheessa, että saadaan aikaiseksi tämmöinen niin sanottu rautalankamalli rungosta, jossa on sen päämitat. Sitten siitä rautalankamallista lähdetään tekemään ihan niin kuin lopullista pintamallia. Ja silloin yleensä tehdään kappaleista tämmöinen niin sanottu reijätön malli, jota on helppo käyttää tulevassa muottimallinnuksessa. Ja siinä on sitten jo kaikki muottipinnat oikein muotoisia, siellä on huomioitu tarvittavat päästöt ja niin edespäin, vaikka se näyttää vasta tuotteelta, mutta tässä vaiheessa jo huomioidaan aika paljon muottisuunnittelun asioita. Seuraavassa vaiheessa siihen malliin sitten lisätään kaikki yksityiskohdat, tarvittavat reijät, mistä kohtaa sitä trimmataan, niin edespäin. Viedään sitten kokoonpanoon. Kokoonpano, joka esimerkiksi ravikärryn tapauksessa näyttää tältä. Siellä on penkki, siellä on pyörät, siellä on aisat. Ja tämä on yleensä se malli, jota sitten asiakkaan kanssa eniten tarkastellaan. Eli tällä haetaan hyväksyntä, että se näyttää siltä, mitä halutaan ja se on kaikin puolin oikein muotoinen, toimii kuten pitää. Ja sitten tästä vaiheesta tätä monesti hierotaan helposti 10-20 eri mallia, että kun muutetaan jotain pientä pyöristystä niin edespäin. Sitten kun se on aikanaan oikein näköinen ruudulla, niin sitten me jatketaan siitä muottisuunnittelun puolelle. Eli sitten siellä lähdetään määrittelemään omia referenssejä siitä kappaleesta, mutta tämä on kohtuu helppo siinä tilanteessa, kun se malli on tehty jo huomioiden tämä muottipuoli, niin sitten ei tarvitse enää mallin pintoihin koskea tässä vaiheessa. Muottiin otetaan kaiken näköiset detaljit, erinäköiset tiivistykset, kohdistukset ja niin edespäin. Ja lopputuloksena on sitten muotin valmis 3D-malli. Tässä tapauksessa kaksi kappaletta muotteja, ylä- ja alapinta. Ja sitten se jatkaa tästä tämmöisenä muotinkoneista. Eli muotinkoneista ja käyttää tätä samaa 3D-mallia sitten muottien tekemiseen. Ja piirustuksia aika harvoin laaditaan. Että piirustukset tehdään lähinnä sitten ihan pikkudetalien takia pyöhön erinäköisten kierteiden, nostokorvakkeiden paikkojen ja semmoisien suhteen, mutta kaikki tärkeät koneistukset ajetaan tämän valmiin 3D-mallin mukaan. Sen tyylinen on normaali suunnitteluprosessi.